Moro, me ollaan Källi-kuriirit. Ja tänään me ei keksitty mitään omaa, joten me lainattiin artistia sanoja. Jätkät, ihan oikeesti. Mun tuli idea, kuunnelkaa tää. Ihan vitun kiire. Joo. Ei, mut siis me mennään Tallinnaan oikeesti. Hei, Hummil Tallinnaan, hei. Näettekö Messi? Lätkää Messi, hei. Huomen lähetään. Sori, hei. Laita Hädävei soimaan. Tää on mun. Mitä mieltä te ootte, että niinku, siinä täytyy olla niinku unelmi, siinä täytyy olla rakkautta, mannapuuro ja mansikka, niinku juuri oikeanlaista kemiaa. Mitä mieltä sä oot? Mannapuuro pois, muuten ihan hyvä. Okei, mannapuuro pois, muuten ihan hyvä. Muuten on ihan hyvä, kuitenkin. Hei, Tsiga, tuo menee mautojassa. Näet sä? Hei. Jätkät. Tiedättekö te se fiiliksen, kun pistää pallit likoon, pallit todella hikoon? Totta. Niin. Jätä auki ne sun trikoot ihan oikeesti. Mä oon kyllä sitä mieltä. Jos on äijäs nimeksi, niin niinku jätä esille ne sun kivet. Kyllä. Ei siis silitteet vähän jostain niiden nimet. Niin. Eikö se ole just sitä? Joo. Toimiva systeemi. Joo, teet sä tätä? Totta, helvetin. Joo, mitkä sun kivien nimet? Hei, anteeksi. Oot sä #finishboy? En. Ai, et oo? En. Mä oon päättänyt, että en koskaan osta kirvestä, eikä mä koskaan viinaa juo. Onko tää sun mielestä ihan väärä päätös? On ihan hyvä. On ihan hyvä. Toimii? Toimii. Joo. Mä oon kans pohtinut. Toi on kyllä silleen aika paha valita. Mut nää on tämmösiä elämän isoja kysymyksiä kumminkin, niin kuin varmaan tiedät. Hei faija. Anna mua ajaa mökkitiä. Mökkitiä. Kai mä saan ajaa mökkitiä tänään. Mitä mieltä sä oot? Voinko mä ajaa mökkitiä tänään? No mitä sä nyt sekoilet? Voinko? Faija, hei, come on, hei. Kai mä voin vähän ajaa, hei. Joo, hei, hyvä juttu. Mä oon muuten pohtinut sitä, että elämä on hassua ja kun satanen sitä kastuu. Samaistuuko tää idea? Hei, tiedätkö, nyt mä tajusin sen. Mä unohdin olla parempi mies. Hei moi! Mitä kuuluu, Marja-Leena? Marja-Leena, hei! Tää ei nyt yhtään hauskaa.